Kauan sitten Kalevalassa 2 miestä elivät, Untamo ja Kalervoinen. Syntyi riita heidän välissä. Tuulta, tappuraa syöksivät he. Untamo uhitteli Kalervolle veljellensä. Surmata hänen suvun, lyödä suuret, lyödä pienet, tuvat polttaa poroksi. Tuli Untamon miehet, kaatoivat Kalervon joukot, suvun suuren surmasivat, talot polttivat poroksi. Jäi vain Kalervon vaimo, poloinen kera vauvan vatsassaan. Hänet veivät untamoisen urhot kanssaan kotiin, pirtin pienen pyyhkiäksi, lattian lakaisijaksi. Syntyi pieni poikalapsi, emo kutsui Kullervoksi. Jopa kuuna 3. poika alkoi itse arvella, kun vain kasvan suuremmaksi, kostaisin isäni kolhut. Saipa kuulla Untamoinen, siitä virkkoi. Tästä saa sukuni surman, tästä kasvavi Kalervo. Mietti tästä Untamon urhot, minne poika pantaisi, surma sille saataisi. Koittivat he vauvaa hirttää, mutta siitäkin se selvisi. Kun oli Kullervo kohonnut, saanut vielä vaaksanvartta, laittoi Untamoinen työhön. Kaiken pilas Kullervo tuo, parhaat kasket kaatoi turhaan. Lapsen tappoi, aidat rikkoi, kiros Untamo itseksensä. Ei ole tuosta pojasta raatajaksi, tahallaan hän työnsä turmelee. Möi siitä Kalervon pojan Ilmariselle Sepolle, takojalle taitavalle. Seppo Ilmarin emäntä leipoi kiven leipään, jonka Kullervolle paistoi. Lähti Kullervo lehmiä viemään laitumelle laiholle. Ajoi lehmänsä levolle, itse istui mättäälle, veti veitsensä tupesta, vaan vierähti veitsi kivehen. Veitseni, minkä sinä teit? Voi poika! Kuka tuon sanoi? Aja suolle akan lehmät, hukuta ne lieujuhun. Soret pistä tilalle, karvut kantturoiksi kylään. Vai Bruce Nalle? Latoon piilotti pedot hurjat emäntäänsä odottamaan. Kävi Ilmarin emäntä aamulla lehmiensä lypsämään, vaan karhu hyökkäs akan kimppuun, kiskoi suolet pihalle. Se oli meno nuoren naisen. Kullervo läksi karkuun luota Seppo Ilmarisen ennen kuin isäntä saisi naisen kuollon korvihinsa. Lähti hän Untamon luokse kostoa himoiten. Tuli tiellä vastaan akka, joka tiesi sanoa. Sulla perhe